livet är en lyxig fest, lever man rikt, lever man best. Eli elämä on ylellinen juhla. Jos elät rikkaasti, niin elät hyvin. Joo, se on ollut hieno huomata, kun se esimerkiksi Bake Volandista ja Kavuksesta, jotka kuitenkin nyt on vähän vähemmän menestyneitä bändejä. Me ollaan voitu auttaa sitä kanssa. Good times, ollut helvetin hyviä bileitä Baken kanssa ja ollut hyvät sembalot aina Baken kanssa. Loisto tyyppi. Loisto meininki. Näissä jätkissä on yhtä paljon jännitystä kuin jossain duplopalikoissa. Puhutaan vauhdista ja jännityksestä, niin hienoin asia mikä on tapahtunut on, että jätkät on kaatanut jonkun kaljapullon bäkkärillä ja sitten itse siivonnut sen. Ja anteeksi pyydellään tarjonnut sitten baarinomistajalle jotain juotavaa sen jälkeen. Ollaan tultu tänne meidän kultaisen laivan ikään kuin komentokeskukseen. Välillä ärsyttää kans kun täällä käydään soittamassa, niin sitten niin prolehiki, kun se jotenkin tuntuu jäävän kiinni meidänkin vaatteisiin sitten se haju. Nämä ihmiset, jotka pyörii täällä, ne käy palkkatöissä, ne ajaa Fiateilla ja ei niin ole varmaan osakkesalkkua ollenkaan. Täältä voidaan lähteä esimerkiksi tästä mikseristä, joka on 24-kanavainen. On yksi malli ja tästä ei oikeastaan niin kuin löydy puutteita. Tässä on namikat, liukusäätimet, kuunnelkaa. Ei rohise. Räkkitavaraakin löytyy, Behringeriä ei tarvitse kuvata. Sitten täältä rumpuosastolta löytyy, no täällä on settejä niin kuin jos jonkin moista. Suuremmalla vai sitten jos mennään ihan tonne rahvaan parin niin kuin keikalle, niin sitten joku tämmönen vähän pelkistetympi malli, niin ei tule semmosia alemmuuskomplekseja sitten kaikille näille vähäpätäisemmille bändeille. Kamat, ei, kyllä ne kaikki on meidän kamoja, että siis annettiin lupaa, että kyllä ne voi niillä soittaa jos haluaa, mutta se mitä mä ainakin näin, eihän sitten yhtään mitään tullut, ei ne osannut käyttää niitä kamoja. Ei missään nimessä Popin treenikämpää. Kun lähtee pelaamaan golfia, niin kyllä silloin lähdetään voittamaan. Et ei se ole mitään, niin häviäminen on ihan kakkosluokan hommaa, et se on ihan turhaa puuhaa. Sama se on musiikissa. Me tultiin tänne voittamaan, me tultiin tänne nousemaan ihan Suomen parhaiten myyväksi bändiksi. Ei me tyydytä kakkossijaan. Ne on vaan kateelliset ja köyhät, jotka eivät ymmärrä sitä. Se on meille arkipäivää. Eipä se perä sieltä somerolta nyt varmasti hirveästi golfista välitä. Ehkä naisista. Naiset on varmaan yhtenäinen tekijä, mistä molemmat tykätään. Hetero Aleksanteri Suuri. Yletön valloittaja, mutta joka sitten illalla mennessään kylpyyn ei veisi sitten miehiä mukaan, vaan kenties sitten naisia. Naisia? Kerrankin kun oltiin keikalla Domilla, Aminoffilla oli housut kiintuissa ja Valruusi polvilla siinä sen edessä, jotain valkoista töhnää naamassa. Mä en tiedä, mä poistuin huoneesta aika äkkiä. Tuskin ne nyt hirveän usein on saanut mitään, jos ne on saanut, se on ollut sitä niinku homopilloa sitten. Jossain vaiheessa ne rupes metelöimäänkin ja keksi punk-musiikin ja sehän vasta oikein sydäntä riipas, kun siellä köyhät huutaa, että kun ei oo mitään. Miksi pitäisi olla mitään, niin tää on se vastavoima silleen, että kerrotaan, että miksi ei oo mitään. Että jos on syntynyt väärään perheeseen tai väärään maahan, niin ei miksi olettaa, että olisi edes jotain. Intian kastittomat tietää tänne, että ei kannata edes haaveilla. Jovens ei voi riitä näin. Mie
Putines maktekontinenten. När jag väl framme så märker vi insyn av de här svartvita genorna här över huvudtaget. De börjar hyvla med Alex Platinum. Och sen är de på. Plötsligt så hade vi Tao. Hela familjen. Drack man på våra sikt. Tacka vet jag. Kapitalism.